ollaan Helsinki Rollers, Suomen ensimmäinen roller derby-liiga. Eli maailmalla täällä naisten laji on jatkuvassa kasvussa, mutta Suomessa me ollaan tosiaan ihan ensimmäistä kertaa liikkeellä. Tähän lajiin kuuluu muun muassa, tää on ihan kontaktilaji rullaluistimilla. Nimeni on Gina Davis. Mä olen pelannut roller derbyä 2 vuotta Jenkeissä. Muutin Suomeen perustamaan liigaa täällä. Sateella tätä lajia ei voi harjoitella ja tarvittaisiin talveksikin joku treenipaikka. Varusteita ei saa tilattua mistään muualta muuta kuin Amerikasta ja meillä ei ole edes pelipaitoja. Olemme Helsinki Rollers ja tarvitaan sponssi!